No niin, seuraavana sitten Tarja. Tarja, joka on täällä pädillä. Sitten Jukan kaveri samassa kopissa. Aika laihassa kunnossa, ja, mutta ei ole sitten jalassa vikaa, että liikkeelle päästään vähän paremmin. Nyt semmonen pieni muutama pari juoksuaskelta, jos vaan voit. No, eihän tota juoksuksi voi sanoa, mutta näkee siinä kuitenkin, että Tarja liikkuu ihan hyvin. Korvakin taitaa alkaa parantua. Korva on vähän vielä heikoissa. Vähän tuosta voidaan katsoa, niin on. Pikkusen tota lihaa saisi tulla luisen, mutta muuten on hyvä. Onko sä tänne? Mennään syömään päivittäin.